Olen Jessica Jämes Suomesta. Opiskelen täällä Tallinnan yliopistossa kansainvälistä lakia ensimmäistä vuotta. Tallinnassa on kiva opiskella, koska meillä on mahdollisuus opiskella kansainvälistä lakia jo kandivaiheessa, mikä Suomessa ei useinkaan ole mahdollista. Ilmapiiri on meillä myös hyvin kansainvälinen ja opiskella voi englanniksi. Tallinnassa on myös oikein hyvä elää, koska täällä on niin paljon halvemmat elinkustannukset kuin Suomessa. Ja täällä on myös paljon suomalaisia opiskelijoita, joten on sitten vähän sellaista kotiturvaa myös. Suomeen pääsee todella nopeasti, myös ihan vaan 2–2,5 tuntia, niin on jo Helsingissä ja se on todella edullista matkustaa sinne ja elää täällä.